Ihmiset ovat aina kyselleet minulta, aha, Kärpäsen kakkaan, no niin menihän se pois, että miten näitä videoita tehdään, ja tässä olisi pieni live-esimerkki. Eli koko video on tehty livenä, no melkein livenä, no periaatteessa voin puhua mikkiä samaan aikaan nauhoita koko paskaa. Elikäs, minä menen hieman taaksepäin. Ja yleensä kun minä tätä kameraa pyörittelen, minä pistän kameran tonne. Ja näin. Esimerkki. Mutta yleensä kaikki nauhoitukset tapahtuu videoeditoinnin aikana. Ja minulla on myöskin oikea käsikirjoitus. Tai yleensä repliikit minä aina käsikirjoitan. Ja minä sitten nauhoitan ne jälkikäteen. Tässä olisi teille pieni esimerkki videosta. Okei, minä menen taaksepäin ja minä huudan. Hei sinä siellä, pysähdy tai minä ammun. Minä aion näyttää vaarallista kävellä ajotiellä. Noni, pysähdy! Kuten huomaatte, minä olen painanut minun näppäimistöni kaikki mahdolliset tarpeelliset komennot. Komentoa en kyllä muista ulkoota, mutta kyllä ne googlettamalla löytyy. Eli periaatteessa minulla on tämmönen pieni skripti, joka pistää hunin päälle ja pois. Ei tää oo sen vaikeempaa. No nyt pitää vaihtia se minun kameraa, tuollahan se on. Näin. Mutta yleensä ne käytän näitä ragdolleja, katsotaan se täältä löytyy. On näitä propseihin. Otetaan vaikka tämä vanha herra. Näin. Nostetaan se ylös. Ja katsokas tämä. Tätä ei saa näkyä nauhoituksen aikana. Sit saa näin helposti pois. Optionsa ja hide. Ja näin. Tadaa. Itse asiassa tänne. Ja nyt nostetaan tämä ylös. Näin, paritaan ykköstä. Ja tarvittaessa niin voin tehdä sillä äänetkin. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Haloo? Moi? Tai sitten näin. Mitä täällä tapahtuu? Esimerkki. Eli joko nyt uskotte, meidän videoiden tekeminen on aika helppoa. Joten hyvät katsojat, saanko minä esitellä teille tuon viimeistelyn klipin? Hei sinä siellä, pysähdy tai minä ammun! Minä aion näyttää teille hyvää esimerkkiä kävelemällä ajotiellä! Väki... Vau...